Jengi meessä puhisee, Korppi olohuoneessa vaeltelee. Käynnissä on drafti suuri ja oma vuoro alkoi juuri. Mitä sitä tekemään, kun kaikki fiksut jengit lähtivät jo menemään? Kestää, tää homma taas kestää. Kuka siellä vaan tuloi, ei ennen pitkään kestää voi. Kestää, mikä vittu siinä taas on, kun aika draftaa jengi on. Kestää, tää homma taas kestää. Kuka siellä patuloi, ei tää näin pitkään kestää, boy. Kestää, mikä vittu siinä taas on, kun aika draftaa jengi on. Karppinen filin otti, se ei yllätä os sen verran jenginä hotti. Arksi uskoo Mahomesin taikaa, siitäkään kukaan ei ylläty lainkaan. Sitten alkoi kestää ja kestää, kun Kosonen draftin etenemisen estää. Kosonen lopulta naimeen esim. Valkkaa, ymmärtää kun mies rakkauden poikit tykkäs talkkaa. Allo selkäranka valmiiksi jo murtuu, kun Detroit miestä kutsuu. Jäljellä enää 4 jätkää, mut kysymys on et mikä vittu siinä kestää. Kestää, tää homma taas kestää. Kuka siellä vaan tuloi, ei tänään pitkään kestää voi. Kestää, mikä vittu siinä taas on, kun aika draftaa jengi on. Ei jäänyt Bosan pojat jäljelle, eikä leijonat pohjoisesta Erkalle. Mitä siis valinnalla tekee Erkka? No ei se mitä voidaan ottaa sekka. Holmiala matkaa Baltimore, katset siirtyy Bigster veli EPC. Coach Räsänen villa sukkia pakkaa, mock draftit povaa pohjoisen matkaa. Ennakkopaikkansa pitää, ja Räsänen Minnesota lentää. Jengi mesessä huutaa, coach Korppi valuttaa hiestä tuskaa. Kestää, tää homma taas kestää. Kuka siellä vaan tuloi, ei tää näin pitkään kestää voi. Kestää, mikä vittu siinä taas on, kun aika draftaa jengi on. Totta se on, ei Bills nappaa, samoin Rogersin ja Jetsin voi hakkaa. Merkitys puolustuksen linjan on suuri, siksi kelkasta tippui justan juuri. Jäljellä on 1 jengi, mutta paljastamaan sitä just nyt ei ehdi. Mennään turnaushistoriana alkuun asti, kun Korpilla soi viimeksi merirosvojen tahti. Korppi Buccaneersin valitsee, ja yleisö mesessä riemuitsee. Enää